Tervetuloa Fitnessin pariin, minun nimeni on Lloyd Dibiso. Tällä viikolla aiheitamme ovat muun muassa Williamin Penelope, Blockfestin kiinnitykset sekä Nassin King's Disease. Startataan kotimaasta. Ensi vuoden Blockfestien ensimmäiset artistit julkistettiin. Ratinassa nähdään The Goat-albumilla Billboardin toiseksi noussut Polo G, joka on myös tämän vuoden XXL Freshman Class 2020 listalla. Ja tälle vuodelle kiinnitetyt jenkkistarat Daniel Light ja Denzel Curry varmistettiin myös ensi vuoden esiintyjiin. Miamilainen Daniel Light tekee ensi esiintymisessä Suomessa blokeilla, Denzel Curry puolestaan palaa takas vuoden 2018 Tavastian keikan jälkeen. Suomi-kiinnityksellä festareilla nähdään muun muassa William, Jesse Markin, Kledos sekä Mikini Maskin muistokeikka. F julkaisi uuden version Mä en pysy aina itteni kyydis -kappaleestaan. Kakkosversiolle tuli mukaan syksyn Vain elämää -ohjelmaan osallistuva Mariska. Uudesta versiosta huokuu 2000-luvun alun brittisoundi ja se on huomattavasti energisempi kuin aikaisempi. Biisin tuotannosta vastaa Juho Suutarinen, joka on tehnyt F:n kanssa tiiviisti yhteistyötä. Ja sitten, kesän ykköshitti Williamin Penelope on jättänyt taakse JVG:n ikuisen vapun ja Luis Fonsin megahitin Despacito ollen 70 päivää virallisen listan kärjessä. Artisti sanoo tienneensä biisin olevan hyvä, mutta suosio ylitti kaikki odotukset. William kertoo myös tehneensä levyllisen biisejä valmiiksi ja seuraava kysymys onkin, onko Williamin mahdollista vielä ylittää itsensä. Luotto tähän ainakin on kova. Presidentti Tarja Halosen ja muusikko Iiro Rantalan Yle Areenan podcast-sarjassa kaksikko kuuntelee eri musiikkigenrejä. Tunne ja järki-nimisessä ohjelmassa pureudutaan nimenmukaisesti tunteella ja järjellä musiikkiin ja viime viikon jaksossa vuorossa oli Suomi Rap. Käy kuuntelemassa Tarja Halosen mietteet Asasta, Jebojahista ja julkisesta sanasta. Ski Six tiputti musiikkivideosinglen Parasta elämää, jossa on mukana toinen skorppariartisti Ibe. Videon on ohjannut Niklas Ahoranta sekä Niklas Roms ja biitin on tuottanut RMILM. Viime vuonna debiuttialbuminsa Six Tape julkaissut Ski Six on pysynyt aktiivisena ja vieraili esimerkiksi Kledoksen uunituoreella Casey-albumilla kappaleella Joker. Ja sit swipataan ulkomaille. Jumalan poika Nas on julkaissut uuden albumin. 13 kappaletta sisältävän King's Disease-lätyn vastaavana tuottajana häärii Hit Boy. Viime vuoden Sidewaysilla esiintyneen rap-legendan lisäksi levyllä räppää muun muassa A$AP Ferg, Anderson Peak, Lil Durk ja uusi tulokas Vivian Forgin. Myös vanhan koulun räppäreitä kuullaan, sillä Full Circle-kappaleella on legendakaartia, kuten jo hip-hopin raamattu Illmaticillä mukana ollut AZ, Fox Brown ya nykin originaattori Core Mega. Texasin trap-ilmiö Travis Scott jatkaa aluevaltausten tekemistä elokuvien suuntaan. Viime vuonna Look Mom, I Can Fly Netflixin dokkarin tähdittänyt räppäri on tehnyt Christopher Nolanin uuden Tenet-elokuvan tunnarin. Kappale kuullaan John David Washingtonin ja Robert Pattinsonin tähdittämän elokuvan viimeisessä trailerissa ja sen voi käydä kuuntelemassa kokonaisuudessaan Spotifyssa. Biisin on tuottanut Ludwig Göransson ja Wonder Girl. Aiemmin uutisoimastamme Megan Thee Stallionin ja Tori Lanezin ampumavälikohtauksesta on ilmoitettu lisätietoja. Megan Thee Stallion kertoo Lanezin ampuneen tätä jalkaan ja julkaisi kuvan ruhjoutuneesta kantapäästä Instagramissa. Lanez voi saada tuomion törkeästä ampuma-aseen rikoksesta, joka saattaa johtaa vankilatuomioon. Ja sitten urheiluun. NBA:n vuoden 2020 draft-sijoitukset arvottiin viime viikolla. Arpaoni suosi tänä vuonna pitkään vaikeuksista kärsinyttä Minnesota Timberwolvesia, joka pääsee tekemään varauksensa ensimmäisenä. Kakkossijalle päätyi dynastia-asemasta multiin viime kaudella vajonnut Golden State Warriors ja kolmas paikan nappasi Charlotte Hornets. Draftin paljon puhuttu aihe on ollut myös New York Knicksin huonollinen jatkuminen, kun joukkue päätyi vasta 8. sijalle. Fanit ja koko Knicksin organisaatio olivat toiveikkaana korkeammasta sijasta, jotta he olisivat päässeet varmistamaan haluamansa nuoren ja puhutun lupauksen LaMelo Ballin varauksen. Kärkivaraukset tulevatkin luultavasti olemaan hänen, Anthony Edwardsin ja James Wisemanin välillä jossain järjestyksessä. Lisää tuoreita NBA-uutisia löydät Feetin sivuilta. Ja lifestylein pariin. Haippimörköjen suosikki palaa kehiin uudella dropilla. New Yorkilaiset skeittikaupasta maailman yhdeksi tunnetuimmista streetwear-brändeistä kohonnut Supreme julkaisi vuoden 2020 syyskautta talvimallistonsa. Torstaina julkaistavan malliston vaatekappaleita paljastettiin Supreme Lookbookissa ja muita lanseerauksen tavaroita kuvakokoelmassa.
Tämän syksyn droppiin kuuluu syys- ja talvivarusteita, joka lähtöön aina takeista, teepaita ja Supremelle ominaiseen tyyliin myös muita tavaroita, jotka ovat nousseet varsinkin keräilijöiden keskuudessa suureen suosioon. Mielenkiintoisina nostoina silmiin pistävät Smurfit Collabo takki, Tuplabox logo huppari, Supreme hammastahna ja Jacob the Jewelerin toteuttamat Supreme kautta Jacob et Co. rannekellot. Hypen podcastin kolmas jakso julkaistiin pari viikkoa sitten ja vieraana ovat Jimmy Vine sekä Babyface Backs. Kaverukset kertovat kiehtovia tarinoita muotimaailmaan päätymisestä ja esimerkiksi miten Pariisin muotiviikoilla pääsee sniikkaamaan Playboy Cardin yksityisbileisiin. Käy tsiikaa jakso. Tästä voidaankin jatkaa luontevasti YouTuben pariin, sillä Fitin uusi live- ja haastattelusarja Hotspot debytoi kanavallemme viime viikon sunnuntaina. Ensimmäisenä artistina lauteelle päästettiin juuri uuden tennissinglen julkaissut Ruma. Sarjan juontajana toimii Fitin Afterworkistakin tuttu Aida, joten eiköhän hypätä hetkeksi Hotspotin tunnelmiin. Tuli just uusi biisi ulos, tenniskappale. Mistä aihe tennis? Mistä se biisi kertoo ja miksi just tennis? Biisi kertoo ylipäätään niin kuin elämästä. Tennis on vertauskuva siihen ja varmaan se tekee, että tennis on ihan saatanan vaikea laji. Ja mä en ole ikinä saanut sitä haltuun niin kuin varmaan tätä elämääkään silleen oikeasti kunnolla. Kuka meistä? Niin, mutta se on silleen, joskus kuuluu clack ja joskus kuuluu crack, mutta jos vaan happi riittää, niin mä baussaan back. Se on siitä kertsistä, eli aina tullaan ylös. Kiitos Ruma haastattelusta ja seuraavaksi me kuullaan just uunituore sinkku Tennis. Ole hyvä. Hyvää huomenta. Oh shit! Tämä menee kaikille elämänsä tennispelaajille ja shreddaajille. Kaikki shreddaajat siellä. Halaa. Hei! Välileillä mä kun tennis. Yeah, yeah, yeah. Come on, huh. Välileillä mä kun tennis. Huh. Oh shit! Joskus kuuluu clack, joskus crack, mut jos happi vaan riittää, niin mä bounceaan back niinku tennis pallo. Konseptivideosarjassa on vuorossa keväällä albuminsa julkaissut Gracias. Räppäri kertoo jaksossa itsensä etsimisestä, luovista lukoista ja varttumisesta 90-luvun Helsingissä. Ja tähänkin jaksoon löytyy linkki tuolta alhaalta. Tämän viikon Sonnin taakassa nähdään Töölön Ketterästä ja EPP:stä tuttu Matti Kasi. Käydään istuttaa hetki taakan sohvalla. Joo, otan kyllä kunniaa siitä, että oli ennen kuin Vesta oli vielä haipis. Niin mieli silleen, että tästä saisi nyt lööpin, että Matti Kasi, aloin Vestan uran. En todellakaan missään tapauksessa. Se on ihan niin talenttityyppi, että ei mitään rajaa. Matti Kasi, otan kaiken kunnian Vestasta. Mutta otan siitä, että olin edelläkävijä siinä Vesta-hypissä. Hyvä. Se on se, mistä mä otan kunnia. Kunnia annettu. Yep. Niin kuin mä voisin antaa jotain kunniaa tälle jengille, mutta... Ja sitten tapahtumien pari. Perjantaina 28. elokuuta Vantaan Shamrockissa esiintyy Heikki Kuula ja Monaco Nightclubilla Lohjalla Nikki Ankara. Kannattaa muuten olla tarkkana niissä portaissa. Helsingissä Paleface sekä räjähtävä nyrkki Suvilahti TBA:ssa Helsinki Shangri-La-levyn kybävuotisjuhlakonserttina. Lauantaina 29. päivä Mustalahden tapahtuma satamassa Tampereella esiintyy Atomirotta. Tässä muutama keikkatärppi lisää keikoista Fitin nettisivuilta. Mä oon edelleen Lloyd Libiso, tää on edelleen Feed News. Kiitos seurastasi ja nähdään taas ensi viikolla uusien uutisten kanssa.